Niin, väsä taas vähän käpettä lisää. Mulla on vähän taas nälkä iskenyt, rupeen olemaan jo vähän lauantain juupassa. Ei muuta kuin tuohon raastimeen, mutta rupeenpa raastelemaan noita, mutta ei voi tehdä kyllä yhdellä kädellä. Katsotaas nyt tuleeko mitään. Tästä homma. Nyt raastetaan. Raastaminen jatkuu. No niin, ja sitten vähän satsia mukaan. Mites ton? No niin. Itse tää on hankalaa vasemmalla kädellä. No anyway, tähän tulee, tää on vaikeeta. Elikkä siis noin, ja nyt sekoittelemaan ja tämä takaisin, mitä tästä nyt jäi. Sekoittelemaan ja syömään. Hyvää ruokahalua kaikille. Syökää kanaa, ei vaan älkää syökö kanaa. Syökää porkkanaa ja raijuustoa. Joo, tosiaan mä oon vähän jo soosissa. Pyydän anteeksi kaikilta. Tää on nyt tällainen perjantai-meininki. Joten ei muuta kuin sekoittele ja syömään. Joo, hei hei!